Jesse Mäntylä, viimeinen viikonloppu maailmanliigassa edessä, eli 5 viikkoa takana, millainen kesä on ollut? No kaikin puolin aika raskas, meillä ei ollut niin kuin hirveästi vapaa-päiviä, mutta eiköhän tämä tästä. No tämä on sulle toinen kesä kuitenkin maajoukkueen mukana, ootko kuinka etuoikeutettu siitä, että oot saanut treenata tämän kesänkin täällä? No kyllä mä itse asiassa oon tosi oikeutettu, että kyllä mä niinku ootin jopa tänne niinku toista liberoa mun tilalle. Mut totta kai jos tää saa niinku olla ja kukaan ei vie sua pois, niin totta kai tyytyväinen täytyy olla. Kuinka innokas treenaaja oot, eli mitä olisi tapahtunut tänä kesänä, jos et olisi ollut maajoukkueessa? No kyllä mä itse olisin treenannut aika paljonkin, ei se niinku siitä olisi ollut kiinni, mutta tää on tietenkin paras paikka kehittyä ja jos täällä saa olla, niin totta kai mä oon. Minkälainen nälkä sulla on kentälle? Sun kentälläolot on tänä vuonna tai tällä kaudella jäänyt lähinnä syöttövaihtoihin. No totta kai sitä halusi olla kentällä, mutta meillähän on tällä hetkellä suoraan sanottuna niin kuin maailmanliigan paras libero. Että ei se nyt ole mikään ihme, että mä oon ollut siellä kentällä, mutta kyllä mä nyt uskon, että tääkin on ihan ok, että mä oon päässyt sentään syöttää ja vastauttakin ihan hyvä. Mutta harjoituksessa kuitenkin oot käytännössä libero, eli sitä omaa pelipaikkaa pääset harjoittelemaan kesäaikaan. Joo, kyllä se niinku, kyllähän tämä eteenpäin vie, vaikka tässä ei pelaamaan pääsekään. No sanoit tuossa noin, että Pasi Hyvärin on maailmanliigan paras libero, hän on myöskin sun kämppäkaveri ollut tässä koko ajan. Kuinka paljon tästä kehusta meni sen piikkiin, että et uskalla sanoa Pasista totuuksia? No on se siellä kämppiksenäkin ihan hyvä jätkä, että ei siinä mitään, mutta... No, mikä sinut erottaa siitä, että et ole tuossa Pasin paikalla? No varmaan vastaanotto ja puolustus ja kaikki varmaan osa-alueet hiukan, mutta kyllä mä uskon, että mä menen kuitenkin eteenpäin koko ajan. Niin nuori mies ja paljon vuosia edessä. Mitä Jesse tulee tapahtumaan ensi talvena sitten, jotta ensi kesällä toi olisi sun paikka? No mä toivoin, että mä pääsisin ulkomaille ja on se vieläkin ihan lähellä, mutta katsotaan nyt. Ehkä jatkan Salossa, ehkä jatkan jossain muualla Suomessa, mutta katsotaan, aika näyttää. Mutta motivaatiota riittää valtavasti sitten myöskin maajoukkuetta ajatellen. Riittää tosiaan. Jos mä oon tänne pääsin, niin totta kai tulee. No mitä sitten Egypti-pelit, mitä odotat tältä viikonlopulta täällä Kairossa? No odotan itse asiassa, voitettaisiin ainakin se yksi peli näin alkuun. Totta kai voidaan voittaa molemmatkin. Voidaan myöskin häviä molemmat, jos pelataan tosi huonosti. Että siellä nyt näytti olevan passari pois, että se saattaisi auttaa meitä aika paljon. Katsotaan miten käy. Mielenkiintoinen viikonloppu joka tapauksessa tulossa. Tosiaan.